Hyvä, kun nyt sä oot saanut. Ei, kun sä teet näin. Sä oot niin kohta sen vaikka tästä. Sä opitat näitä sun tässä opetella. Näitä sä voit tehdä ihan missä tahansa. Muista sen rannet taas, kun aina se näin. Se lelu. Käytä lelua. Sillä. Eikä sun tarvi sanoa muuta, kun viet päästä sen lelua.